Moi kaikille! Täällä on Tefonio LPS taas pitkästä aikaa vaihteeksi asiavideon parissa. Okei, joo. Musta oikeesti tuntuu, että mun kanavalla ei niinku muita videoita olekaan kuin vaan asiavideoita. Sori siitä. Paitsi, että tällä hetkellä mun kanavalla ei edes ole muita videoita kuin tää, koska mä poistin ne kaikki muut, kun mä en tykännyt niistä yhtään. Siis mun vanhoista videoista. Ja mä ajattelin aloittaa nyt puhtaalta pöydältä ja yrittää tehdä useammin videoita. Ja sen takia myös, koska mä aloitan puhtaalta pöydältä, mä voihan ne kansikuvat, kai se on kansikuva, joo, ja sitten sen profiilikuvan, ja lähden mun maskotin tähän, jee, ja niin, tälle maskotille saa laittaa nimiehdotuksia, koska mä en tiedä, että mikä sen nimi voisi olla, joten, niin, antakaa ehdotuksia, ja jee, niin, joo. Ja siis tänään mä ajattelen kuvata, mulla on 2 videoideaa, jee, kerrankin. Ja mä ajattelen kuvata ne, mut mä julkaisen ne ehkä, tai siis julkaisen ne myöhemmin. Niin ja vaikka mulla tässä jo pari videoideaa onkin, niin se ei riitä kuitenkaan loppuelämäksi, joten jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin voitte laittaa jotain ehdotuksia, niin sit mä voin tehdä niitä. Koska mun mielikuvitus on aika suppea ja tälleen. No niin, mulla ei nyt tässä ole oikein mitään muuta. Joten niin, nähdään ensi videossa. Hei!